Nytpä se ei Hessu tiedäkään missä ollaan. Siinä on nyt HKTP:lle puhas mersu, kun se aina valittaa, että ollaan niin paskasissa vehkeissä. Tuohan se sivuovi oli tietenkin jäässä pesun jälkeen ja piti ihan hartiavoimin tehdä töitä, jotta sai se auki. Aurinko killottaa tuolla vielä, meneekö matalalla tähän aikaan. Linnut laulaa jossakin, vaan ei niin ihan missä siellä on. Selkeän näköinen päivä tulossa, ei ole pilviäkään. Tuon lipputangon niin joku ajoi vieräksi, mutta en ollut minä, joka siihen törmäs, vaikka HKTP niin luullut aina, että tämmönen. Ei se kuitenkaan tilloa kyytiin, vaikka olisi nyt puhaskin auto. Niin on se sen sorti sosialisti se HKTP. Kahvit saisi kyllä tarjota nyt, kun on pesty auto. Jees, ei mulla muuta.